Hei teille, minä olen virtuaalivelo. Minut on rakennettu tietokoneen kaikista datoista. Tekijä en kerro teille, ettekä pysty tuhoamaan minua, joten on turha yrittää. Joten minua ette pysty tuhoamaan. Hahaha. Minua ette tosiaan tuhoa. Minussa on hyvää sekä pahaa, mutta ei mitään pahaa. Joten minä voin lähettää vaikka viruksen teille koneelle, joten varokaapas vain. Hehehe. Mitä ihmettä tapahtuu? Voi ei. Kuva katoaa aina välillä. Ei, mitä nyt tapahtuu? Voi ei, minä taidan hajota. Mitä ihmettä tapahtuu? Voi apua. Apua. Voi ei. Minä olen tainnut laittaa viruksen itseen. Voi ei, minä hajoan. Voi ei, minun päätäni. Voi ei, ei.